Turkulaiset aloittivat riehakkaan voiton juhlinnan jo Helsingissä. Turussa eletään voiton huumaa niin kaduilla kuin Turku-hallissakin. Halliin on kerääntynyt tuhansia Tepsin kannattajia odottamaan sankareitaan, jotka saapuvat sinne aivan näillä hetkillä. Miten kauan tämä juhlia täällä tänään? Niin kauan kuin vaan jaksaa. On tuttua homma on. Tämä on Jartikan viides nyt. Miten aiot juhlia? Tosi kovaa. Aamun asti menee täällä. Ei voi mitään. Tää on hienoa. Tää on elämää, hei. Tässä jääkiekkosunnuntain tapahtumat ja tunnelmat kokoavat tulosruutu. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. TPS voitti jääkiekon Suomen mestaruuden, mutta NHL:ssä pelataan vasta pudotuspelejä. Tässä lähetyksessä lisäksi ralliajaja Markus Grönholmin tunnelmat alkukauden menestyksen jälkeen. Jääkiekon SM-liiga päättyi turkulaisjuhliin, kun TPS voitti vierasjäällä Jokerit 2-1 ja vei finaalisarjan nimiinsä voitoin 3-1. TPS:llä mestaruus oli toinen peräkkäinen ja joukkueen voitonjuhlissa koettiin monenlaisia tunteita. Mikael Holmqvistin voitto-osumasta alkanut turkulaisjuhla nosti ilon ylimmilleen kokeneemmassakin kaartissa valmennusporrasta myöten. Jopa kivikasvojen kivikasvo, päävalmentaja Hannu Jortikka heittäytyi tunteelliseksi. Hannu Jortikka, siinä meni mestaruusruusu ilmeisesti oikeaan osoitteeseen. Kyllä, joo. Miltä tämä sinulle käsittääkseni viides Suomen mestaruus? Vielä kuitenkin ensireaktiosta päätellen jaksaa innostaa. No, totta kai, se on selvää. Siinä kausi on raskas ja kauhea työ voittaa aina jotain. Ja totta kai se lämmittää. Joukkueen kapteenille Karilalle mestaruus oli jo kuudes, kun puolestaan loistavan kauden pelannut 19-vuotias Antero Niittymäki juhli ensimmäistä SM-kultaansa. Ensireaktioista päätellen voisi kuitenkin kuvitella Niittymän ja Harilan roolien vaihtuneen. No, kyllä tämä oli hienoa. Tämä oli semmoinen taistelu, että harvoin näkee. Kuinka kauan tätä juhlitaan? No vaikka kesän asti, ihan sama. Joo, no ei tässä oikein vielä tunnu yhtä miltä. Pikkasen pimehtua pääkopas, mutta ei kai sitä sillä mitään rupeelta tuntumaan jo. Jokerit teki tästä finaalisarjasta lopulta hieno taistelu, mutta TPS-voittoa voidaan pitää vähintäänkin oikeutettuna. Jokrut tuli kovaa, mutta onneksi me kestettiin. Sinäkin olet aika kokenut pelimies jo. Miltä tämä mestaruus tuntuu? Vieläkö se jaksaa innostaa? No kyllä tämä tuntuu ehkä paremmalta kuin se ensimmäinen, että tässä oli vähän eri tavalla mukana kuin silloin joskus. Katsoa muutamia asioita ja palata sitten asiaan. Saattaa olla, että tämä ehkä on viimeinen. Juhlien tunteellisin hetki koitti, kun viime kaudella TPS:ssä Suomen mestaruuden voittanut ja kesällä vakavasti loukkaantunut Simo Rouvali tuli tervehtimään Suomen mestareita. Vastaanotosta päätellen olet edelleen olennainen osa TPS-joukkue. Joo, näyttää, että mahtavat tuntuu. Aika huikea fiilis on. Miltä tuntui katsoa tuota peliä tuolta katsomosta? No, tää oli ensimmäinen finaalipeli, kun mä olin uskoisin tulla paikan päälle katsomaan. Todella kauheat oli katsoa peliä katsomaan. Risoja-areenalla viimeisen kerran oli osat jaettu. Jokerien kohtalona oli tyytyä häviäjän osaan ja se on huippu-urheilussa kova paikka. Pitkän kauden jälkeen tunnelmaa kuvaa vain yksi sana, pettymys. Aika pettynyt, että lähdettiin hakemaan sitä viidettä peliä vielä. Tämä neljäs peli oli kotona. Kyllä tämä oli iso pettymys. Että meillä oli tänäänkin paikat, mutta sitten se oli parempi ilmeisesti. Oliko tämä sinun pitkän loistokkaan urasi viimeinen ottelu? No se on vaikea vielä sanoa, että katsotaan, otetaan ihan rennosti pari päivää ja katsotaan taas uudestaan. Pukukopin puolella valitsi lähes täydellinen hiljaisuus. Tappion tuska otti koville. Se oli eka kerta mulla, kun tulee finaalista turppaa ja olo on aika paskamainen. Jallis Harkimo lupasi, että Jokerit jatkaa tulevaisuudessakin samankaltaisella linjalla joukkuetta rakennettaessa. Meidän on pakko pelata semmoisella joukkueella, jossa on profiileja ja tämän tyyppisiä, niin kuin Canyon ja Esa Tikkanen ja Pasi Nurminen. Et meidän pitää jatkaa tätä samaa meidän tyyliä. Oli miten oli, Jokerit kaatui finaalisarjassa heikkoon viimeistelytaitoon. Loistava maalivahtipeli ja huippuluokan työmyyrät eivät hopeaa pidemmälle riittäneet. Näin joukkueen päävalmentaja kuvasi tunteitaan tappion hetkellä. Me ei olla oikeastaan koko kauden aikana niin kuin katsottu, että mikä se tulostavoite voisi olla tai mihin me päästään tänä vuonna, vaan tässä on nyt pyritty
pyritty niin kuin saamaan ilmettä tähän joukkueeseen. Iso kiitos joukkueelle siitä yrittävästä ilmeestä, että se on niin kuin se kaikkein päällimmäisin tunnetila. Ja katsotaan vielä neljännen loppuottelun maalit ja huippuhetket. Kamppailun ensimmäinen osuma nähtiin vasta toisessa erässä. TPS lähti otteluun heti todella kovaa, mutta Jokereiden Nurminen ja Onni kestivät. Tämän jälkeen myös Jokerit löysivät edellisen pelin vauhtinsa ja Miroslav Linkka oli viime ottelun tapaan sytyttää punalampun. Muitakin hyviä tilanteita joukkueelle kertyi, mutta verkon perukoita ei ensimmäisessä erässä löytynyt. Toisen erän alussa Jokerit sitten iski, kun Joni Lius istui kakkostaan toimi akseli Esa Tikkanen Sankan Joon ja finaalien ensimmäinen ylivoimamaali näki päivänvalon ajassa 21-29. Kovan Gagnonin ohjaus ei jättänyt tepsiveskari Antaro Niittymäelle mitään mahdollisuuksia. Reilu 10 minuuttia myöhemmin samainen Gagnon joutui sitten katsomaan aitiopaikalta Kai Nurmisen liruttaessa pelin tasan 1-1. Selvä maali hyväksyttiin kuitenkin vasta videotarkastuksen myötä. Kolmannessa erässä ajassa 52-50 tapahtui sitten ratkaisu. Kun TPS:n Ruotsiin apu Mikael Holmqvist nosti läheltä kiekon Nurmisen pömpelin yläbörsään ja TPS:n kultaan. Syynä on seurojen talouden hurja kasvu. Kymmenien miljoonien markkojen tuloja ei voi enää hoitaa vain aatteelliselta pohjalta. Turun kauppatorilla etänään juuri raha-asioita mietitty. Kuitenkin heti kun joukkueen juhlatohinnastaan selviää, laskukoneet otetaan esiin. Ensi kaudellakin seuran olisi päästävä reilun 25 miljoonan markan tuloihin. SM-liigan yhtiöittämisen tarkoituksena on saada liigaseurojen taloudet kuriin eli osakeyhtiölain alaisiksi. Silloin seura ei voi toimia tappiolla vuodesta toiseen, kuten nyt on tapahtunut. No kyllä, jos katsoo tällä hetkellä esimerkiksi varmasti näitä kärkiurheiluseuroja, niin kyllähän on hyvin paljon mennyt tätä, että joka vuosi ollaan tavallaan eletty yli varojen ja siirretty sitä eteenpäin ja taas seuraavana vuonna samalla lailla. Ja nyt sitten hallitus kantaa osakeyhtiössä vastuun ja on osakeyhtiö lain alla, eli talous on oltava kunnossa. Ensi kaudeksi liigaan nouseva Oulun Kärpät on jo laskenut itselleen tiukan 17 miljoonan markan budjetin. Se on keskimääräistä tasoa ja sillä Kärpät myös pysyy liigassa. Yhtiöittämisen lisäksi SM-liiga kun muuttunee ensi kaudella niin sanotusti suljetuksi. 12 liigajoukkueen seuraan nousee ajoittain vielä yksi, jos siis sen talous on kunnossa, paikkakunnalla hyvä halli, mukavat yhteistyökumppanit ja tarpeeksi katsojia. Ei pelkästään raha ratkaise. Kyllä rahaakin tarvitaan, sitä ei voi, mutta kyllä edelleenkin se osaaminen ja osaaminen johtopuolella, valmennuspuolella, managementissa, niin sitä tarvitaan. No, rahaa ratkaisee ja ratkaisee, mutta kuitenkin ne, jotka todella haluaa tehdä tätä urheilulajia niin työkseen, ei tee tätä rahasta. Ja muutenkin, jotkut seurat tekee rahalla joukkoita, mutta ei kuitenkaan pärjää. Jotkut tekee niin vähemmällä rahalla ja kuitenkin pärjää, eli se on kuitenkin tahdosta kiinni.